pulssi poissa, tievirtaa. Laitetaan kuule lätkät kiinni ja just säätettä. Miten Topi voi? Joo, saatella. Joo. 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 Onko permat? Permatta. Mitä tapahtuu? Topi, jäikö Janita alle? Kun se on iso. Tarvisi ottaa antibioottia tuohon minun munnaan. Ei, tarvitsi käyttää julkisesti. Kun sinä olet lääkäri, niin katso tuota munassa olevaa paisetta. Mennään tuonne... No mien... Juu. Mennään tuonne huone... No siinä pitää imasta. Jollakin imulapulla se viimeksi otti ne märät pois siitä paisesta, kun se tulee. Laita tuon antibioottia. Minulla särkee niin päätä. Ai perkele. Antakaa jotain. Tän rokotiin. Kato, mitä sinä tuolle oikein saat aika. Miten se liittyy teidän kiistoihin? Mistä minä tunnen Pennin lapsuudesta? Niin, en minä tiedä. En minäkin. Jalin tunne saatana Valtimon ajoilta. Sivakan kansakoulussa Jalille todetti se kolikko. Ei siitä minä olen kiosun. Jali itki kutosluokalle asti, nukku porukot äipän vieressä nukku. Siitäkö se sinun kolikoiden haistelu on tullut, Luttinen? No ei, mä vaan ihmettelen aina, että mikä siinä on vielä, jos sulla on vittu kolikko. Niin kesken. Pori on nykyvä, täällä on jotkut lisääntynyt, täällä on niin paljon pintuja. Terve. Olen ihan mukava se, että ei tarvitse pelätä poliisi. Me jää kättes. Hei, sä oot pelottavan lyhyt. Sinä yllät ihan suorilta jaloilta ottaa kuule puhallella vehkes. Jari veti turppan pikkumies! Jari! Kato mitrokiini täällä. Tuu veti turppa. Sinä vitun pikkuinen jantei. Mitä sä nyt vittu huuli? Mikä vittu sulla on? Sä vittu mua turppis lekuulilla. No ei enää vetänyt vittu. Jaa. Kuka on sun nimi? Mä oon Muhis. Joo. Joo. Kuka sun nimi on? Iso maha on kaverilla. Meillä on hampurilaisia tuolla takapuolella. Millä ois lämmin 5-7-11 pulkii? Missä? Tuuppa pikkumies katoon, meillä on ehkä karkkipussikin tuolla takapakki. Vittu, en varmaan tuu teijä. Tulee katoon, setä supittaa, seuraa setän tuoksua. En varmasti seuraa ton näköistä kundia kyllä. Ei vetti. Eikö sille pikkumiehelle karkki? Hei, syliäijänä. Mä kysyn. Lätis teille pikkumiehelle. En mä tuu teidän kainalaan. Ei kun Rick Owens. Tuttu. En vittu varmasti tuu. Ota tuo kattila pois päästä ja alat ajattelee kuule tarkasti. Shut the fuck up, man. Mä en tuu teille. Näin vitus on mistä amerikavallasta. Sinun kokoiset pikkumiehet on pelottavia, kun ne saattaa yhtäkkiä olla tuolla vetskainsa niin kiinni. Jo. Saattaa yhtäkkiä vittu stävää, jos ei tämmöis vittu ei varmaan tule. Ei varmaan. Nyt jalppa vittu karkku. Vittuu täältä. Mä en tuu teidän kyytiin vittu. Mä en mitään karkkuun. Vittu, ensi kerralla ostan sitten vaahtokarkkeja, jos ei. Vittu, nistit. Huhhuu, Jani, mä sääkäin. Mä sääkäitkin. Ihan pirusta. Nyt mennään rekryyn perselle. Tämä osinko veti turppan lekuilla. Pyssät! Tämäkö se on? Nyt saatanan nappula kyyttiä vauhilla. Tää. Nappula kyytti. Sinä veit vittu minua turppan lekuilla. No en muuten varmana vetänyt. Vittu, teitä on niin paljon näitä pentuja täällä kylillä. Pentuja, jolla parta kasvaa. Mehän juteltiin tuolla rekrytillaisuudessa ihan mukavasti. Minä kehuin sinun partaan. Ah, kiitos. Säkin olet kommeen, vaan helvetin. Ei hätää, Topi. Ilmeisesti kialaa siis miinus on 2 yritystä. Jos meidän yksi väärin, niin toinen... Ei! Mulla on nyt silmät heittävä. Minä katso. Minä pu... Ei! Oi, saatana! Vitu Luttinen! Ei... Mm-hmm. Tykkään naisista, joilla on tavoitteita ja määränpää asetettuna elämään.
Olette kaunis ja viehättävä. Heppa. Minä kiitän. Heippa. Joo. No. Sotella. Kiitos. Ai mitä vittua! Penni! Katsotaan sitten, tulee se kaikki. Nyt kone saa ilmaa, mutta sitten tulee laskeutua. Varokas vähän, tuolta tulee. Tulee aika vauhdilla! Oho, nyt menee kipiksi. Ai. Sinne meni Pöpe. Kato tämän takia, siellä se on Pöpelikössä. En kerin ottaa videon kanssa. Helvetti. Lähdet mä saan videon. Jaha! Hupsista! Hallo! Se muukalainen, kuuletko? Vittu, että mun päältä saatana lihaava. Tää minä oikein sinulle soittelen. Eikö sinä soitit minulle? Mitä assita sinulla on? No, ootteks te vittu tulos vai? No, kyllä tässä vähän siltä näyttäis tuossa vähän matkalla. Topiikassa ollaan tässä joku punainen auto. Ei nyt vittu varovasti. Ei jumalauta, Hannu. Se oli Hannu, se on siilipäin. Ja kato tonne. Ai jumalauta, Osmo. Osmo. Pitäisikö palkata uusi kuski? On sinä rallikuski, saatana. Leviskö tää auto nyt, Osmo? Vittu pää meidän irrota, Osmo. Ahtakö tänne tiaikin? Mikä tuo automaatti? Ajaa nyt vaan. Aada, olihan sulla vaitiolovelvollisuus, olihan. Ai, onko? Vittu, pari olis olla. Paikannuslaite 2. Kasaamisohje. Noin. Oi vittu, oiva! No? Täyti kierrätykseen sen minun kasaamisohjeen. No, ei. Postaa vaippoja, ettei paskatu housuja. Joo. Me soittelen parin päivän päästä 15 tonnista. No soita ja me tuplana maksettaa se. Luvattaa. Enhän lupaannu tuo. 30 tonni, asia selvä. Tähän meni taas meidän puolelle selvästi hyvin. No, 30 tonnia. Annu, kun nuo on lähtenyt, niin minä tapaan sinut. Annapa sitä asetta lainaa. Ake, anna. Niin, anna. Anna asetta lainaa, minä tapaan tuon Hannu. Hermostuttaako Topi sinua? Topi! Ei vaan se tupla se hinnan, se on 15 tonnia, sovitaan se. Se on syy siihen. Viitu auta! Tää on kamossa, täällä on voimaa hirveesti. Videokuvaa, mitä liveä tämä pah. Älä anna suseitte. Ai! Kyllä tosta pelkin serifit täytyy pah. Ai saatana. Mitä? Monta niitä tulee, saatana 5 hyppää päälle. Vitu hullu! Hyvää Pauli, turppaa sitä! Tykkämätkää. Voidaanko tehdä joku stunti, hei? Ai stunti. Niin. Joo, äijän väärät sinne asemalle syödä. Kuka tuo? Sehän meni enempääkästi. Tässä mä oon hyvä. Jari!